Teemu Ramstedt, joka pelaa Keräselle. Keränen viivaan. Mäkinen. Mäkinen lähettää maskin takaa kiekon maalille ja Järvenpää löytää kun löytääkin näköyhteyden kiekkoon ja vangitsee sen. Kaksi laukasta jo Järvenpäätä kohti. 50 sekuntia on ottelun avauserää pelattu. Mäkinen lähettää kiekon maalille. Mutta sen verran paljon on pelaaja edessä, että sinne kiekko ei aina mene. Kähkönen tulee, punnertaa vasemmasta laidasta. Ja eikä siinä ole kaukana, että KK menisi 1-0 johtoon. Hyvä oli Kähkösen yritys, mutta vaivoin siinä selvisi. Kaapo Kähkönen, 5 minuuttia. Hetken kuluttua on avauserää vain jäljellä. 0-0 lukemat edelleen. Nyt kaatuu puolestaan sitten Järvenpään vaarallisessa paikassa Liedes. Liedes lähtee laukomaan ja siinä on tämän ottelun avausmaali. Heikki Liedes, kun Ville Järvinen kaatuu todella pahassa paikassa, niin Lukko kurittaa välittömästi. Ja Juha Järvenpää on ottelussa ensimmäistä kertaa yllätetty. Järvenpää selvittää. Ramstedt, upea syöttö maalin eteen ja siinä on... Siinä on Toni Koiviston paikka laittaa lukemat 2-0. Jälleen kerran Teemu Ramstedt osoittaa sitä, miksi hänet Lukkoon hankittiin. Lukko pääsee omista hyvin, Tiivolan avuin. Tiivola pelaa Koivistoisille, Koivistoinen tulee, lähtee haastamaan, mutta Järvenpää torjuu! Järvenpää torjuu tämän tilanteen ja näin nyt tulee Suuronen vasemmalta sisään. Liinat kiinni, katsoo mistä löytyy omia. Lukko pelaa kuin ylivoima tällä hetkellä ja siltä se näyttää myös Jumbotronilla, nimittäin Valentin Klero laukoo ja yllättää todella kovassa maskissa olleen Juha Järvenpään ja lukemat on raumalaisille 2-0. Tämän varmasti Järvenpää haluaisi ottaa uudestaan, elää tämän hetken. Ramstedt olisi pitkän aikaa jo menossa toisessa päädyssä läpiajossa, mutta Koivisto ei löydä syöttönappulaa, mutta Koivisto tuleeko loppuun asti? Ei, kilauttaa tolppaan. Eikä kaukana ollut siinä yksi kauden upeimmista osumista. KK:lle aloitusvoitto, mutta saman tien tulee Miro Keskitalolle iso virhe. Heikki Liedes vastaan Juho Järvenpää ja Järvenpää häviää tämän kaksitaistelun. Heikki Liedes kurittaa välittömästi kolmannen erän alkuun. Lukemat 3-0 Liedekselle tämän ottelun toinen maali. Ja KK reagoi. Tuomas Tuokkola ottaa siinä porukan ympärilleen aikalisän merkeissä. Lukemat 3-0. Ja vajaa 20 minuuttia. Mitä tässä on? 19 minuuttia vielä pelikellossa aikaa. Järvinen katsoo missä menee. Vasemmalla kaistalla Vainikainen lähtee laukomaan. Laukaus on vaarallinen. Se pomppi siinä lukkomaalin edustalla ja siinä on lukemat 3-1. Kun miestä laitetaan kiekon perään ja KK herää tähän otteluun. Kuka sitten ikinä onkaan maalintekijä, sillä ei väliä ole. Ville Vainikainen lähtee laukomaan. Vasemmasta laidasta tuli tuntua sisään. Raumalaisille tästä tulossa. Lukko tällä hetkellä 50 pisteessä ja... Seuraavaksi... Tämä maali hylätään. Tuokkola on tästä tilanteesta todella tulistunut. KK jatkaa 6. Maali ammottaa tyhjyyttään. Leivo haastaa Friberia, haastaa Niskalaa. Kiekko viivaan. Ja tästä pääsee Strömpan laukomaan. Kiekko torjutaan maalin eteen. Siinä on kova pelaaja ruuhka, mutta Kähkönen tietää, missä se kiekko on. Se on hänen alansa. 4.31 vielä on KK:lla aikaa kellossa. Kuvio on valmis. Sieltä lähtee Teppo laukoo. Kähkönen torjuu. Pelaajamassa on edelleen maalivahdin edessä iso. Järvinen kaatuu jälleen viivassa. Ja tässäkö on Heikki Liedeksen hattu temppu? Kyllä vain! Heikki Liedes tämän illan hahmon numero 1. 3 maalia ja tämä tappaa viimeistään tämän ottelun. 4-0 Lukko johtaa, 2.56 on jäljellä. Heikki Liedekselle hattu temppu. Surkea purku tulee, vielä tulee torjuntoja Kaapo Kähköselle. 5 sekuntia aikaa ja Liedes hakee. Ja on illan 4. osumaa, mutta se ei tullut. Kaapo Kähkönen pitänyt maalinsa puhtaana 120 minuuttia. Ja tässä on mies, joka saa todennäköisesti tänään 2 tähteä. Nimittäin 3 tähteä, ne menee Heikki Liedekselle kaikki 3.